400. Katokaas, kyllä sitä vaan jumalisten rupesi tulemaan sitä kultaa paremmin. Katokaa, oo tuleehan sieltä nyt. Jumalalta 300 grammaa per sanko. Hei, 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 hei. Kyllä sitä vaan rupesi tulee. Sitähän tuli ihan älyttömästi 400 grammaa sangolliselta. Tenho Pro -paidat tarjoaa Print Motor. Hanki omasi, linkki alhaalla. Morjesta, porukka! Mun nimi on, te tiedätte sen ja mun on sitä ihan turha sanoa. Okei, mun nimi on Tenho. Niille, jotka ei sitä tiennyt. No niin, eli tämän päivän ideana olisi sitten sen semmoinen, että pitäisi vähän porailla näitä reikiä ja katsoa Goldmapista sitä, että mikä siellä olisi sitten oikeasti sitä kovaa paikkaa ja tai niin kuin hyvää paikkaa, mistä ruveta sitten tai aloitella kaivamaan erilaisia mestoja. Mutta, tai parempaa kultaa niin sanotusti. Eli ruvetaanpas touhuihin. Mitenkäs tästä lähettäis liikenteeseen? Pistäis kuule kone käyntiin siitä ja haidaan noin. Ja mä vähän pikkusen otan tuota ulkokameraa, koska siitä vaan valitettavasti näkee paremmin, sanoo kuka mitä sanoo. Se on vaan parempi näkyvyys siinä. Elikkäs, olen sitä mieltä, että 2.0.2, ei, siitä ei kokeilla. 2.3.3, siitä kokeillaan, mitä 2.3.3 meille tarjoilee. No niin, no niin. Sitten vähän kerkiä juoda kahviakin tässä samalla. Eli hirasta puuhataan porailu. Minkämoisen palan numero 2.3.3 meille tarjoilee? Tätä saadaan terä ylös, niin nähdään se. Kultamapista, päivittyyköhän se jo sinne, 233 paskaa, elikkä siinä rupeaisi olemaan sitten niinku 3,5 metrissä rupeaisi olemaan 31 grammaa kuutiolle, 7 metrissä 59 grammaa kuutiolle ja 9,5 metrissä 60 grammaa kuutiolle. Mä vielä haluan etsiä vähän paremman paikan, koska musta tuntuu, että täältä saattaisi löytyä joku tyyliin semmonen paikka, että sitä kultaa rupeaisi olemaan paremmin tossa niinku jo likempänä maan pintaa. Kokeillaan vaikka 282 palaa. Minkämoinen pala sieltä tulee, tai minkämoinen kultasuoni sieltä iskeytyy, koska se voi olla ihan viereinen paikka. No niin, olisi ollut vain ihan mielenkiinnosta nähdä just, että paljonko siinä ekas kohdassa oli kultaa ja näin poispäin. Katsotaanpas sitten tämmöset paikat, mitä täällä on. Elikkä 282. Täällä on erittäin huonosti kultaa. Täällä ei ole siis juuri ollenkaan kultaa. Sitten se loppuu oikeastaan tuonne 10,5 metriin. Tuo oli ihan susipaikka. Tosta ei kannata edes yrittää kokeilla kaivaa. Tosta ei tuu mitään. Entäs sitten nämä peräypäjän mestat täällä? 330. Pakko kokeilla. Mitä tarjoilee numero 330? Tuleeko sieltäkään yhtään mitään vai lyökö sieltäkin vain paskan vastaan? Nimittäin kun löydetään semmonen niinku miellyttävä mesta, niin sinne lähdetään heti sitten, siirretään kaikki romut ja vehkeet sinne saman tien. Tää jakso tosiaan menee vain ihan varmastikin vain poraillessa, mutta katsotaan saman tien mitä se näytti, että ollaanko se yhtäkään niinku oikeilla jäljillä, missä mun hiiri on. 3,30 mestallis. Sieltä löytyy 1,5 metristä 21 grammaa kultaa. Sitten löytyy vähän paremmista, se taas laskee. Elikkä periaatteessa aivan paskakohta. Ei mitään järkevää, ei mitään järkevää. Numero 387. Numero 69 minulle tarjoitti, että kokeile siitä varmastikin sen vuoksi, koska se on sellainen seksin harrastamisasento. Magical fucking number. Siitä kuitenkaan mitään tuu. No niin.
Katsotaanpas tämä reikä. Mitäs se meille tarjoilee? Olisiko siinä jotain? Katokaas. Se oli ihan hylysy. Siellä ei ole kultaa oikeastaan yhtään. Mä epäilen, että mä kaivan just. Tai just toi mun kaivinkonevehje on varmaan semmoisessa paikassa. Se on ihan hylysy toi kohta. Sitten tuolla olisi tuommoinen mielenkiintoisessa kuopassa numero 410. Pakko testata. Mielenkiintoisen näköisessä kuopassa. Tätä on pakko niinku koettaa, että minkämoinen paikka tämä on. Voisi palkata muuten tässä jaksossa nyt työntekijöitäkin sitten, niin saatais tänne enemmän actionia tänne meikäläisen maininkin mestalle. Tämä oli kans täysin hylysypaikka, eli ei kannata, eli sitä kultaa on enemmänkin ehkä tällä alueella, täällä näin. Palataan tonne riville 200 jotain. Musta tuntuu, että siellä voisi paremmin sitä kultaa olla. Koska täällä sitä nyt ei ole. Me ollaan 400 rivillä. 400 rivi näyttää erittäin huonolle. 400 rivillä ei tunnu olevan mitään. Tää kohta, missä mä oon kaivan aivan mielettömät reijät, niin tää oli ihan paska. Tässä ei ollut oikeesti kultaa. Me joudun tätä kaikki tavarakki swappailemaan pois, koska kaikki on vähän niin kuin ikään kuin jumissa. Kokeillaanpas tämmöstä paikkaa kuin 188. Tästä voi tulla. Tää voi olla fiksu kohta. Tää voi olla oikeesti. Mulla on semmonen tunne, että tässä on kultaa ja hyväisesti. Tuolla ei oo tuolla Nyppylällä, koska sinne on vaan joku haudattu. Se on vaan niin yksinkertainen tosiasia. Katsotaanpas tämä kohta. 282. Tyhjää 4 metriä ja sen jälkeen paskaa. Ei mitään. Ei todellakaan yhtään mitään, minkä takia vaivautua edes kyseiseen paikkaan. 139. Eikö mikä tää on? Jollaisi tämmöstä. Tai ainakin se aika tämmöstä haja-ammuntaa. Jotta se ei välttämättä tarkoita sitä, että viereisessä ruudussa, jos tässä ruudussa esimerkiksi on huonosti, niin se ei tarkoita välttämättä sitä, että viereisessä ruudussa on myöskin huonosti. Mehän voitaisiin tehdä nyt semmoinen, että otetaan tästä ja ajellaan tuohon 114. Porataan se. Ja katsotaan, mitä tarjoilee numero 114. Sitten kierretään vielä toiselle puolelle ja kokeillaan ajaa sekin. Onko se sitten joku 140 jotakin, 150 jotakin. Niin kokeillaan porata sinne sitten vielä 154, kun se näyttää olevan. Eli tohon noin ja ei mitään muuta kuin poraa vaan pinnan alle. Ja katsotaan tämän 114 kohdan numero. Mikä se on? Mutta pakkoa mennä se 69 on käydä siis poraamassa ehdottomasti, koska sit on pyydetty. No niin, sitten lähdetään eteenpäin. Ja mennään tonne, otetaan toi viereinen reikä tuolta ja katsotaan sitten, että onko näissä kolmessa reijässä missään mitään järkevää. Tää oli 106, ei 105, vaan 106. Että niin, kuule vaan. Poristeria sinne ja sillä siisti. Näin. Hone. Sitten katsotaan mapista, miltä näyttää. Elikkä täällä on nyt porattu nämä muutamat reijät, elikkä 114. Oi, täällähän rupeaa olemaan jo ihan hyvin. Täällähän on 60 grammaa jo kuutiolle, niin kuin 4,7 metrissä. Sitten 139. 3,7 metrissä rupeaa olemaan jo 60 grammaa. Tää vaikuttaa ihan jeessille. Tääkin vaikuttaa ihan jeessille, tuokin kohta periaatteessa. Missä se numero 69 on? Se on tuolla, se on ihan tuolla laidassa. Mennään nyt sinnekin sitten, niin ei jää sitä se poraamatta. Ei tuu porukelta. Oliko se toisella rivellä? Mutta tossa voisi olla semmonen ehkäpä jopa ihan hyvä mesta,
mistä lähtee niinku seuraavaksi kaivamaan. 67, 68, sehän on melkein tuolla, missä mä oon jo kaivan. Mä en oikein tiedä, että olisiko tästä niin kaikista järkevin nyt sitten tehdä vielä semmonen tempaus, että ostais vielä tänne yhdelle vehkeelle paikan ja hakee sen puskutraktori ja tasaisi tästä maasta sillä ihan huolella, että maata tasaiseksi ennen kuin rupee edes kaivaa. Mä uskon, että se voisi olla aika semmonen niinku fiksu valinta. No niin, numero 69, mitä se tarjoaa? Ihan vitun hylsy. No niin, tehdäänpä semmonen temppu, että käydään tota niin... Tää voi olla hieman tällaista erikoisen näköistä pelaaminen, koska pelaan nyt ohjaimella. Niin käydäs kattoos tuolta... Ei kun ei tuolta, hei mä tuonne saatana mei, kun mä menen tänne... Tänne näin. Huu! Läppistä käyttämään. Okei, workers on unlocked. Eikö locked. 3 000 maksaa, kun lokataan workerit. Workerit peliin mukaan. Noin. Katsotaan sitten, mitäs täällä on. Aha. Täällä on tällainen... Cost for... Siis mitä? Okei, mä hairaan ton. Tommoista erittäin erikoinen. Pannaan toi kaivamaan kaivinkonetta. Ai siis sinä sain toi joo, ton työtehtävän antaa tolle kaverille. Okei. Sitten katsotaanpas täältä Old Glen Pankista, mitä täällä on niinku. Yksi upgrade. 100 000, jumalauta se maksaa pojat paljon. 600 000 maksaisi koko hässäkkä. Jos koko hässäkän pistäisi tosta omaksi, niin 600 tonnia. Silloinhan mun ei tarvitsisi mun mielestä mitään upgradea enää ostaa sen jälkeen. Mut sitten niinku esimerkiksi Rivertownia huvittaisi kauheasti mennä, mut se on rentti jo 300 tonnia. Pine Valley 500 tonnia, Nighthawk Valley 800 tonnia. Rupee olemaan jo semmosia summia, että niinku aivan ei pysty. Transportti. Otetaan sekin unlockiksi ja... Niin, mähän voin periaatteessa tästä siirtää Storage Spacelle niitä asioita, mitä... Jumalauta. Hei. Nyt pannaan shutdown tosta ja käydään sit tsiikaamassa nopeasti, että mitä se maksoi se, minä mun laburi on? Onko se tuolla? Se on tuolla valo päällä, voi vitsi, se on jäänyt valo päälle, voi ei, apua, kuinka me selvitään tästä ikinä enää? Se on jäänyt valo päälle. No onneksi se ei käy, niin se olisi aivan kauheata. Olisi mennyt bensaa ja kaikkea. Käydäs kattoo, se tehdään semmonen juttu, että jos se, mä muistan mitä se puskutraktori maksoi, mutta jos ei se maksa nyt, jos mulla on rahaa siihen, niin mä ostan se heti. Mä rupian ajamaan tätä kenttää vähän tasaisemmaksi, jolloin saadaan siitä ylimääräinen niin sanotusti ehkä helposti jopa metri pois. No ei ehkä ihan metriä saada pois, mutta semmonen niinku paskamaa joutomaasta päältä veks, niin se olisi ehkä helpompi niinku kaivaa. Tai mukavampi aloittaa kaivuuhommat siihen. Mutta nyt on tosiaan työntekijä, katokaa kun tulee kultaa. Katokaa, koko aika aivan hulluna, se on aivan mieletön äijä kaivamaan, katokaa nyt. Siis ihan hulluna tulee kultaa koko aika, jätkä siellä kaivaa vittu puonsilmä pitkällä. Ja... Ai että. Ei sitä nyt kyllä ihan mielettömästi tuu, mutta tulee kuitenkin koko ajan. Se onkin hyvä pistää tuonne kaivuriin, se on hyvä mies siihen hommaan. Ei se kyllä ole kova palakkainen, tonninko se otti. Ottiko se sen tonnin niin kuin päivältä? Jos se otti tonnin päivältä, niin sitten se on ihan saatanan kallis äijä. No niin, katsotaanpas tuolta. Oliko se tossa? Se oli tossa noin.
68 tonnia, mulla on 59 tonnia. Ei me osteta nyt sitten. Ei osteta sitä nyt sitten, painellaan takaisin töihin. Paitsi että... Onks toi nyt niinku 2000 grammaa jo? Onks se niinku... Ei saatana ole. Ei, se on kaivannut vasta 2 grammaa sitä kultaa, mutta ei jumalauta, että se ei oo voinut vielä niin paljon kaivaa. Tilanne on nyt tosiaan se, että 59 tonnia on niinku raheja. Ja mun pitäis lainaa maksaa 86 tonnia pois, että se olisi niinku, saisin sen lainan nollille. Koska silloin kun mä saisin sen lainan nollille, niin silloin mä saisin huomattavasti paremmin ostettua kaiken näköistä ylimääräistä roinaa. Ja mä saisin otettua uuden, ehkä jopa isomman lainan kuin se mikä nyt on. Mä en oikein nyt tiedä, mikä tässä olisi kaikista järkevintä. Ehkä se, että mä maksan sen lainan pois, kerään siihen rahaa ja maksan sen veksi. Ehkä se on niinku kaikkein järkevintä tässä kohtaa. Mutta nyt on tosiaan tilanne se, että mä haluan nyt ihan oikeastikin purkaa ton koko mun saatanan mestan. Tai en oikeastaan, en mä purkaa sitä. Vielä toistaiseksi. No purkaa se sitten vaikka offscreeninä. Sama se periaatteessa. En minä tiedä, mitä mä tässä tekisin. Tää on nyt vähän semmonen juttu, jotta otetaanpas tosta nyt ensinnäkin, jätetään kaivinko, tuo auto tuohon, käsijärä päälle. Ja otetaan täältä tämä, mä menen nyt tälle kaivinkoneelle. Jaa, se jätkäis tee, mitä se vittu täällä sluipailee paskiainen, saatana. Kultaa muka tulee! Miinä se kulta on? Ei näy miestä, ei. Ja mä tiedän myöskin sen, että mä pystyn skippailemaan koneesta toiseen, mutta se on mun mielestä typerää. Mä tykkään käyttää sen. Noniin. Otetaanpa ja... Varmaan putoo heti alas. Näin ja kokeillaan mennä tosiaan tonne. Sinne niille NS-hyville mestoille. Missä ne nyt sitten ikinä olikaan. En tällä pysty ajamaan. Tänepä on linkussa tää vei. No niin, huomattavastikin parempi. Ehkä tätä tällä lailla. Ei se nyt tietysti mitään haittaa, mutta se olisi ollut vain kiva tasotella sillä vehkeellä tää, niinku, tää kenttä tästä niinku, semmoiseksi tasaiseksi ja siistiksi. Mutta tää on nyt näin niinku tää on. Katokaa, se koko aika kaivaa tällä isolla kaivinkoneella. Rahaa tulee ihan hulluna. Katokaa nyt, aivan hulluna tulee rahaa kaiken aikaa. Älä nyt siihen lampuun nyypähdä. Vittu, kaivinkone on niinku 15 kertaa suure kuin toi lampu. Tää on niinku siinä aivan... ei pysty enää. Saanko mä tästä jostain nähtäville sen mapin? Sen kultamapin. Näenkö mä itteeni tässä kultamapissa niinku millään lailla? En näe. Toi 139 kohta, se on niinku, se on hyvä. Siitä pitäis kaivaa, mut mä en saa sitä... Mikä tää Toggle Square on? Onko se niinku, pitäisikö se nyt näkyy niinku kartassa tai jossain? Katokaa, se näkyy! Wuhuu! Se näkyy tossa. Siistiä. Okei. Sitten ton mä joudun tuota nyt spinnaamaan tonne. Mä joudun täältä nyt ottaa ton ja restorettaa se tonne. Tuo saa jäädä tohon. Sitten toi polttoaineperäkärry mä joudun kans täältä ottaa. Restorettaa senkin tonne. Auto saa olla, kaivinkone saa olla, ukko saa olla. Tuo saa olla. Joo. Elikkä näin ja nyt mä haen sitten sen... Laitteen tänne näin. Mitä? Ai, lähtihän se käy.
tuonne rotkoon. ei mennyt sentä rotkoon. No tämähän nyt saatana hyvin alakas, hei. What up? Vittujen kevä näitä leikkejä. Mikä se tuo? Restore. Noni, kokeillaan nyt. Mihinkään se meni? Noniin, nyt se on tossa. Nyt se on tossa. Oni, siitähän sen saa nätisti lyötyä kiinni. Viedään se tosiaan sinne ja katsotaan se siitä se viereinen alue. Katsotaan, laitetaan tää sille plätille, mikä on ihan paskaa. Että missä se alue oli, jotta minkä ei kannata välttämättä laittaa mitään. Tai no sama se on, mä laitan tää vaan tähän viereen. Nää! Eikö se ole siinä? Oh. Se on älyttömän kaunis ja ihana siinä. Sitten me tarvitaan seuraavaksi tänne vähän kaapelia. Helvetti. Mä teen nyt semmosen tempauksen, että mä vien täältä nyt tän aggregaatin tohon. Tohon viereen. Pans se piuha, helvetti. Ota se aggregaatti sitä joukkoon. Ja... Tää on niinku älyttömän hankala pelata yhtäkkiä tällä niin sanotulla ohjaimella, kun on tottunut pelaamaan tuolla. No joo, sitten mä tarvitsen sitä vesiletkua. Tuota sähköjohtoa mä en tarvitse mihinkään, vaan mä tarvitsen sitten, eikö niin, tarvitsenhan mä tommosen ison sähköjohdon tolle, tietysti tolle laitteelle. Sen minä tarvitsen. Sitten mä tarvitsen vielä sen. Katokaa niin jumalista, kun bensaa kuluu. Mitäs nyt tehdään? Sitten tänne mä tarvitsen tän. Otetaanpas toi tosta ja wind cable. Lyödään tää kaapeli. Kaapelia vähän tästä. Tiettäkö niinku sillai siististi niinku läjää. Älä putoo sitten sinne. Nimittäin sieltä. There's no way to home, man! Vittu! Tänne putosi ja tänne jäi. No niin. Meikäläisen kullan keruu tarina päättyi juuri äsken. Mies putosi omaan vittu monttuunsa ja sinne jäi. Ihan paskaa. Oni, pois sieltä. Tuu pois. Kyllä se pääsi. Taitava satana kissamies. No niin, mutta minkäs se meni nyt tää letkun jää? No ihan sama, ei se nyt ole mitään merkitystä. Otetaan toi irti tosta ja jätetään se. Kato, mähän saan sen vindattua tästä näin oikeastaan nippuun. Toivottavasti se vaan menee nyt tästä sitten hienosti rullalle. Noniin. Näinhän se, kuulkaa ystävät, hyvät toimii. Nakataan tosta toi tohon. Sitten otetaan vielä se toi jatkopala, härdelli, otetaanpa siitä koppi. Ai mä en saa sitä koppia ennen kuin mä oon ottanut ton irti, okei? Okay. Mä en siinä mitään. Whatever. Pick it up. Ja viedään se kutakuinkin nyt vaikka, nyt on ihan sama vaikka mä löysin sen tähän. Sitten kokeillaan vindata se Gable Guy sieltä sitten kans. Vähän niinku asiallisempaan muotoon. Miksi teit tommosen mielettömän mutkan tuohon? En halunnut. Ja päätit sen siltikin tehdä. No niin, jos sen nyt sitten sais tuonne. ei se suostu tulee. Kun mä en ymmärrä, miksi se tekee tämmöstä saatanan söttölöä tähän. Sen kun nyt vain kelaista kaapelia helvetti nippuun eikä panisin noin. Tämmösiä aivan ylimääräisiä saatanan ihme mutkia. Nytkin se jäi tosta jotenkin ilmaan yhtäkkiä.
Oliko se edes tällä suunnalla se mun laita? Se on tuolla. No et sitten jää kyllä siihen. Mä voin vähän sitä vindata, niin se ehkä rupeaa tulemaan siitä paremmin. No niin, ja nyt se saa sitten tuohon kiinni. No, sitten pannaan kautta tuo. Pannaan se. Noon! Sitten lyödään vesiletku kiinni tänne laitteeseen. Kutakuinkin. Ai niin, mä unohdin, että tää pitää irrottaa vetokoukusta. Miten tää perkele paskaita? No niin, olisitko nyt flat surfacella? Nytkö suuhun saa kytkettyä vesiletku? No niin, ihanaa leijonat, ihanaa, niin se menee. No niin, ja sitten isua kaapelia. Kiinni tohon noin. Sitten pannaan kuulkaas täältä sankoa tuohon alle. Kokeillaan kaivaa ihan vituuttaansa nyt yksi sangollinen ainakin tässä jaksossa, jotta miltä tää näyttää. Sitten meidän pitäisi laittaa täältä nyt pelit ja vehkeet niinku, tiettäkö, päälle, vesipumppu siis päälle. Ai vesipumppu on jo, ei katokaa nyt herran jumala, eihän siellä ole polttoainetta, mä oon kaiken käyttänyt, no way. The fuel tank is empty, voi vittu, mun pitää oikeesti lähteä nyt hakemaan tänne bensaakin. Kyllä nyt pitää lähteä kirkonkylältä asti hakemaan, mä oon niluja haaskan. 11 grammaa kultaa, kyllä mä sanon, että kyllä tuosta ei ole yhtään mihinkään tuommoista. Tonnin maksaa toi kaveri, mä teen 5 minuutissa vittuu 100 kertaa enemmän kultaa kuin toi jätkä. Jätkä on tuossa kaivannut, niin kuin sanotaanko, ainakin 10 minuuttia. Se on tehnyt jotain. Kultaa on tullut 12 grammaa. Ihan turha jätkä. Potkut. Heti kun sinne tulee joku parempi, niin mä heti fudaan menemään. En tommosella mitään tehnyt paskaa. Noin. Sitten pannaan nyt tonnekin joku. Tuon saa oikeastaan sammuttaa, tota ei välttämättä tarvitse. Tota ei todellakaan tarvitse päälle nyt, kun on se toinen laite täällä. Tuokin on jäänyt käyntiin, voi ei! Kaikki pelit ja vehkeet käynnissä. Kyllä kuulkaas. Älytötä rahan haaskaamista, ihan kauheita rahaa. Sitten kaadetaan tää loppu tänne tankkiin. Ja tämäkin on käynnissä, katsokaas, kun kaikki on vähän niinku... Noin! Sitten pannaan tuolta... Mitäs helvettiä? Ai kerkisikö se vesipumppu sammua? No saakeli. Ei mitään, mennään laittaa vesipumppu. Vesipumppu päälle. Joo, se muuten varmaan ehti sammua, että varmaan ehti loppua petrioonissa. Ei kun niin joo, kun mä pesin tuolla laitteella, niin se on sen takia tosta, kun tuo pitää laittaa tuonne. Mitä laittaa tää vesipumppu jotenkin fiksummin. Fiksummasti tää homma tänne nippuun. No niin, nyt pitäisi olla kaikki tuolla okidoki, eikö? What the fuck? Ei ole. Miksi ei tule vettä? Tää sen virta tohon päälle, tohon aggregaattiin. Mitä se näyttää? Mut miksei se vesi tuu? Se on nyt ihmeellinen asia. Tosta menee letku. Joo, kyllä. Se kiertää täältä näin, menee tänne näin, menee tonne noin ja noin ja näin ja näin ja näin ja näin ja tuota se kiertää. Se vesi noin ja menee tänne näin ja se on täällä kiinni. Niin, mitäs sitten? Miksei se vesi tule? Heti kauheet takut. Nyt mä en oikeastikaan ymmärrä. Onhan se nyt saatana. En ymmärrä, miksei toi vesi nyt sitten tuu. No nyt tää äijä vittu istu tähän.
vitun pukinen paska. Joskus vaan niinku oikeesti vituttaa, niinku nyt ei voi mitään. Tähän jäi. Pitää äijä taas sitten restorettaa johonkin. Noin. Että voi lähteä juoksemaan tonne uudestaan. Niin, toi on nyt hieman erikoinen asia, että miksi se jäi tohon tollain. Tollain tosiaan. Että miksei toi vesi ei tuu. Se tulee kuitenkin muualle asti, mutta se ei tuu sitten. Kyllä täällä on niin. Ja totta kai, kun se tulee siihen toiselle, se tulee siihen niinku siihen pumpulle asti tulee vettä ja pumpusta lähtee koneelle vettä, oliko sille pesurikoneelle vai millekä se tulee. Tuo ei saa vettä, koska se letku on irti. Tuo saa vettä, mutta miksei se, onko tässä nyt joku semmoinen asia, mitä mä en tiedä. Noniin, tuon pitäisi tosta nyt lykätä vettä menemään, joo, tuonne. Ja tässä letkussahan ei ole katkoksia, eihän. Elikkä se tulee tuohon. Otetaan nämäkin näistä kaikki irti, jos se sen vaatii ja laitetaan takaisin. Nyt pitäisi tulla vettä tänne asti. Näin. Katokaas, nyt! Elikkä siellä oli joku takku siellä oli ja se ei vaan suostunut toimia. Whatever. Ei mitään muuta kuin... Sitten vaan kuulkaa arvon kansalaiset, niin ruvetaan tosta kauhomaan sitten. Voi vittu, jos mä voisin sanoa jotain niinku rumasti ääneen. Niin mä voisin sanoa, että mua hieman vituttaa nyt. Ei tarttu. Siinä hyvä. No niin. Noin. Jollaanpas siitä. Muista toi seuraavakin mesta oli ihan jees. Velaanpas tästä kauhoa nyt. Velaan ottaa niinku tavallaansa yksi sangollinen. Katsotaan paljonko tästä tulee. Vaikka tästä nyt, se piti päästä muista kahteen pitkin kuin yhteen metriin, ennen kuin tästä niinku rupes tulee hyvin. Hyvin mitään, että... Se nähdään hyvin pian, mitä täältä tulee. Mä oon nyt vasta 50 senttiä syvällä. Noin. Mutta jos tästä tulee hyvin kultaa, niin sitten on kyllä siisti juttu. Pitää ruveta näköisen venailen. Toi on vähän hidas toi laina. Se on aina tässä, kun tätä pintamaata kaivaa, niin se on niin älyttömän hidasta. Jos tulee toi pintamaa niin kauhean nopeasti, niin aina pitää sitten odotella tässä, että tuo kone kerkii huuhtomaan tuon pintamaan. Tai putsaamaan. Sitä sitä ikinä kukin haluaa taas sanoa, sillä ei ole mulle mitään merkitystä. Ai, nyt meni ylittä, mitäs nyt? Ei jaksa odottaa. Teippasetään, ei jaksa odottaa, niin yli. No ne. 55% on sankoa täynnä. Noni, sitten ne... Kyllä me voidaan tästä ihan säkällä päästäkin sinne vähän syvemmälle. Toi on aika hyvä idea tää. Tää tohon karttaan jää toi kohta, jotta mitä... Mihinä se alue on, mitä niinku tavallaansa tuolla vehkeellä porailee. Se on oikeastikin niinku piru hyvä. Siitä jää hyvin. Ei, meni ohi vähän! Mutta luulisin, että kovasti pitäisi nuketteja löytyvän, kun kerta kultaakin on niin pirusti. Eipä näytä löytyvän. Bow.
Ei aivan mitään mielettömiä, ei tuu nyt. Ei oo tullu yhtäkään nukettia. Ihan yks sangollinen. Mitä siellä on jo? 93%? Joo, sehän tulee täyteen tosta, että naukuu. Se tulee täyteen niin, että naukuu vaan. 98%. Vielä on 20. Voin ottaa tosta jo seuraavan sangon, niin mä saan sen heti tohon alle. Ei mene maahan sitten niin paljon. Menee sitä. Ja se kerkiä se jo putsata koko helvetin systeemi. No niin, käydäs kokeilemassa. Ne jäi vehkeä päälle. Mitäs nyt tehdään? Okei, mä lopetan nyt tämän. Mä en enää puhu mitään. Mä oon ihan shut the fuck up. Noin. Aivan sitä puuttuu electricity. Vettä saa, mutta ei sähköä. No niin, ja sitten pannaan tosta. Tosta noin, niin nyt nähdään sitten, paljonko, muuttuuko asia miksikään. Noin 200 grammaa sangolliselta saatiin siellä vanhassa mestassa. Ja mitä me saadaan nyt sitten tuolla uudella kaivuumestalla, mikä nyt pitäisi olla sitten tosi kova. Se jää nähtäväksi nyt. Eli tuon vesille, kun mä vaihdan tosta helvettiin nuon ja pistän tuon tilalle, niin sitten nähdään. Eli noin 200 grammaa ja meillä oli 20 grammaa, noin pyöristä sanottuna 20 grammaa oli valmiina. Eli se pitäisi nousta aika hyväisestikin, että tässä olisi jotain järkeä tässä vaihdossa. Jotenkin nyt niin kuin tuntuu, että ihan yhtä paska paikka kuin se äskeinen. 210 grammaa, 220 grammaa. 220 grammaa kultaa. Mä teen vielä, koska mä en ole vielä tarpeeksi syvällä. Niin mä teen vielä semmosen, että mä vielä toisen sangollisen kaivan. Mitäs nyt vaan tehdä ehkäpä niin, että mä sammutan tästä hetkeksi vehkeet. Otan letkun pois, tuon letkun pois. Ja laitan tämän peräkärryihin. Niin joo, mutta en mä voi laittaa, kun siinä on toi sanko, sehän on aivan vittu väärin. Sitten mä peruutan tätä ehkäpä vähän sillä lailla, että mä saan hieman ehkä paremmin tuo laitettua tuonne tavaraa. Elikkä tuohon kohtaan. No ei, nyt tuo jäi käyntiin. No niin, ja sitten laitetaan tosiaan takaisin vehkeen paikalleen. Noon. Aha, se otti sen näköisesti sitten pois heti, kun löi sangon kiinni, niin tuli niin paljon painoa tästä sangosta, että se löi sen pois. Miina se on tuolla. Okei. Pelit ja vehkeet päälle ja sitten ruvetaan kaivamaan. Kaivetaan tähän jaksoon vielä yksi sangollinen. Tulee kyllä taas vähän pitkä jakso. Mutta ei se mit. Ei se mitään haittaa. No niin, ja siitä ruvetaan kaivelemaan. Aha. Mitähän mä voisin tehdä, jotta jäisi kiinni? No niin. Nyt ehkä on asiallisempi mesta. Eli tässä piti olla noin 2 metrissä, piti ruveta tulemaan 40 grammaa kuutiolle. Ja sitä se sitten piti ollakin aika pitkälti. Eli tämä periaatteessa pitäisi olla aika hyvä mesta. Mutta katsotaan nyt, mihinkä tämä päätyy. Tässä ei kauaa mene kuin yksi sangollinen kaivelu. Koska mä haluan nopeasti rahaa, mä haluan äkkiä tier 3 ruveta tekemään.
sillä toi porakonekin piti ostaa, että pääsee mahdollisimman nopeasti tekemään tier kolmosta. Koska se tier kolmonen on kuitenkin se, mikä meikäläistä kiinnostaa. Se rupeaa olemaan jo niin iso tehdas tavallaansa se että se rupeaa olemaan jo niin kuin siisti. Ja sitten tietysti kyllä mä nyt haluan vähän muihinkin paikkoihin kuin täällä Old Arnoldsi, mikä tää on. Niin, haluan vähän muihinkin mestoihin. Koska onhan tää nyt vähän tämmönen. Täällä on huonosti kultaa. Mutta ilman, jotta me saadaan täältä kultaa, niin me ei voida mihinkään mennäkään. Eli se on vaan löydettävä täältä ja sillä siistä. Tosiaan, se olisi nyt ainakin semmonen, että pitäisi hommata nyt se puskutraktori takaisin. Mä sen ehkä pikkusen äkkipikaisesti myin, koska halusin tämän ison laivinkoneen. Niin ehkä se pitää nyt vaan sitten hankkia takaisin. Kyllä se nyt uskaltaa jo taas lätkästä lisää. Noin! ...67% sangos tavaraa. Näin! ...79%. Tämä musiikki kyllä rupeaa oikeasti raivostuttaa. Täytyy sanoa, että jos tätä peliä niinku... Mäkään en pelaa tätä oikeastaan offscreenina yhtään. Että mä kuvaan kaiken, mitä mä pelaan. Mä pelaan tätä sen verran, kun minä pelaan tässä videolla, enkä oikeastaan muuten. Ja niinä mainittuina päivinä oikeastaan saman videon teen, tai sitten saatan tehdä muutaman jakson putkeen. Niin kyllähän jumalauta pinna voisi palaa, kun hän sammutin, koska... Minä en enempää kaiva tässä jaksossa. Sitten menee puolet juttu mettään, mutta mähän voisin periaatteessa sammuttaa Tomi silloin se. Se pitäisi jäädä se paska tonne. Kun sammutan tonkin, niin ei meistä puuttu vai. Elikkä nyt pitäisi tulla sitten. Viimeksi tuli 200... Tuliko joku 240 grammaa, niin nyt pitäisi sitten tulla paljon enemmän. Tai pitäisi tulla vähän enemmän ainakin, koska nyt ollaan taas vähän syvemmällä. Sitten pitää vaihtaa taas toi vesiletki. Tuolta noin, ja näin, ja sitten käydään painaa sitä tarttinappulaa. Noin! Aha, kurasankokin on 80% täynnä. Siistiä. Se on more money. No niin. Sitten käydään tää jumppaamassa tonne laitteeseen. Noin. Nyt sitten kaiken järjen mukaan sitä rahaa pitäisi tulla ainakin nyt, tai kultaa pitäisi tulla nyt ainakin 500 grammaa. Niinku yhteissummaksi, että se että tuo paikka olisi niinku parempi. Aha. Se on nyt niinku se tavoite, että 500 grammaa ainakin pitää tulla, että tuo paikka olisi niinku järkevästi parempi. 400. Katokaas, kyllä sitä vaan jumaliste rupesi tulemaan sitä kultaa paremmin. Katokaa, tuleehan sieltä nyt. Jumalalta 300 grammaa per sanko. Hei. Kyllä sitä vaan rupesi tulee. Sitähän tuli ihan älyttömästi 400 grammaa sangolliselta. Huhuhu! Aivan! Meikäläinen tuntee itseänsä ihan miljonääriksi. Siistiä. Sammutetaan nää vehkeet tästä. Näin! 400 grammaa. 400 grammaa tosiaan melkein sangolliselta. Se on erittäin hyvin. Ja... Tosta kohdasta, kuulkaa, kaivetaan ensi jaksossa, vertaa 10 sankoa tai jotain muuta vastaavaa.
saadaan oikeesti aivan älyttömästi mania sitten. Tää on hyvä, tää on hyvä. Mutta kiitoksia jälleen kerran, että olitte mukana tsiikaamassa Gold Rush to Gamea. Muistakaa tilata kanava, peukuttaa, kommentoida, kertoa mutsille ja faijalle, että täällä kaivetaan, tulkaa kattoon. No ei, mä tiedä, kannattaako niille kertoa. Tai, no, kertokaa jollekin. Ei tarvitse kertoa kellekään. Mutta I'm out, moi!